Paska Antti. Anttihan se. Pyysi mun päin vessanpönttöön harva se päivä. Niin minunkin. Onneksi elämässä menestymiseen ei riitä etukäteen alkanut murrosikä. 100 kilon nostaminen penkistä. No yläasteella riitti. Ollaan samalla linjalla töissä. Jaa. Miksi et sä koskaan lähtenyt? Jätkällä olisi ollut paukkuja vaikka mihin. Mihin? Mikäs tässä nyt on vikana? Terve, Janne. Pasi. Joo. Joo. No istun talas, hyvä mies. Ootko pitkä? Jonkin aikaa. Mitäs sulle kuuluu? Eipä mitään. Ollaan. Oi, oi, oi. Tulit antamaan meille vittu potkuja. Anna olla nyt, Antti. Niin. Se on Pasi. Niin, Antti. Haista vittu. Saakaa sitä nyt vittu kysyä.